Täysin hyvää päivää! Esittelen teille nyt täysin uuden palvelun, Oma Täysin. Se on täysin itse kehittämä palvelu, jonka avulla voit asioida täysin kanssa verkossa juuri silloin, kun haluat. Sieltä löytyvät taustatietosi, voit tutkia ajanvarauksiasi, täyttää lomakkeita ja saada tietoa, jota ei sähköpostitse voi lähettää. Tämä jos joku on täysin uskomatonta. Oma Täys-palvelu on täysosumaa.